Tästä se paukahtaa liikenteeseen aiheena tietokannat. Ja tietokannathan on käsitelty omalla kurssillaan useammissa yliopistoissa, eli ei tässäkään videospektaakkelissa nyt tuota tietokantoja nyt erikseen käsitellä, vaan käsitellään, miten ne liittyy web-sovelluskehitykseen. Eli käytännössä aina, kun me jotain halutaan tallentaa käyttäjästä, käyttäjätietoja, käyttäjän Facebook-päivityksiä tai forum-postauksia tai jotain vastaavaa, niin se tieto tallennetaan aina johonkin tietokantaan. Ja vaan yksinkertaisesti on tästä kätevämpää pistää sitä tietoa tietokantaan kuin tiedostoihin. Tiedostoissahan tietysti on koodia ja varmaan jonkinnäköisiä asetuksia, eli joku configuration file tietysti on tiedostossa hyvinkin mahdollisesti. Siellä voisi esimerkiksi olla ne tunnukset, joilla sinne tietokantaan päästään käsiksi. Meillä on erilaisia tietokantaratkaisuja erilaisiin tarkoituksiin. Jos meillä on rakenteellista tietoa, niin tuollainen normi SQL-tietokanta on ihan jees. Tietokantamoottori hoitaa silloin aika monta asiaa. Eli jos me vaikka poistetaan jostain taulusta jotakin tavaraa, niin sitten se tietokanta hoitaa sen, että se siihen liittyvä data poistuu sitten muistakin tauluista. Sitten taas jos meillä on valtavaa vaikka niin kuin kissakuvia, niin siihen ehkä tuollainen NoSQL tietokantaa, jossa on niin sanotusti avainarvopareja tai dokumentteja. Ja ohjelmakoodin vastuulle jätetään se, niin kuin se kaikki relaatioiden hoitaminen. NoSQL-tietokanta on huomattavasti nopeampi, sanoisin törkeän nopea verrattuna johonkin perinteiseen tietokantaan, mutta toisaalta sitten se jää niin kuin koodarin vastuulle ja enemmän työtä. Molemmille on paikkansa. MySQL käytännössä kaikista web-hotelleista löytyy, eli jos joskus jonkun web-hotelli jostain ostatte, niin kaikista käytännössä löytyy MySQL-tuki. Ja internetissä on tietysti manuaaleja helppiä, kuinka paljon toimii esimerkiksi PHP-pyyttönin kanssa yksi ihan heittämällä, niin kuin oikeastaan käytännössä kaikkien ohjelmointikielien. Ja tuon MongoDB, joka on NoSQL-kanta, ja sen käyttö on koko ajan kasvussa. Ja tuki löytyy tietysti myös PHP:stä, niin kuin monesta muustakin, JavaScriptin, Node.js:n kanssa voi pelehtiä, ne on ihan tapoja on monia. Eli ei ole mitään yhtä oikeaa valintaa, ei ohjelmointikielen, ei tietokantaratkaisujen kanssa, eli joku on toisaan tarkoitukseen parempi, joku toinen. Miten tietokantoja käytetään PHP:llä? No, PHP tarjoaa useita tapoja, eli on tällainen tosi vanha, eli meillä oli erikseen ihan funktioita, joilla tietokantaa otettiin yhteys, tietokantaa tehtiin kysely, tietokantayhteys suljettiin. Nämä on vanhentuneita, niitä ei enää päivitetä, niitä ei kannata käyttää. Sitten on tällainen MySQL-i-luokka, ja siitä voi luoda olio, jonka läpi käyttää MySQL-tietokantaa. No, se on ihan ok, ei siinä mitään, mutta sitten jos se tietokanta vaihtuu siellä taustalla jostain syystä, koodari päättää, että toi toinen tietokantatyyppi onkin parempi, niin vaihdetaan siihen. Silloin pitäisi vaihtaa se koko koodi. Mutta jos me käytetään tällaista PHP Data Object, eli PDO-luokkaa, niin se toimii useiden eri tietokantaratkaisujen kanssa. Eli otetaan tuosta tuo PDO-manuska, niin täältä löytyy lista, eli tämä toimii niin MySQLn kanssa, Microsoftin SQL Serverin, Postgren kanssa, SQLitein, YMS, eli se tukee useampaa tietokantaa, eli voidaan sen saman luokan läpi käyttää sitten useita, eli ei tarvitse koodiin tehdä niin paljon muutoksia, jos vaihdetaan tietokantaratkaisua. PDOlla, jos me otetaan se tietokanta käyttöön, niin luodaan uusi PDO-olio, annetaan sinne parametrina minkä näköistä tietokantaa ollaan ottamassa käyttöön. Tätä käyttöä on MySQL-tietokanta. Hosti on localhost, mikä se yleensä nyt onkin, varsinkin tällaisessa pienessä koodauksessa, millä se löytyy tietokanta siitä samalta koneelta. Tietokannan nimi on tässä tapauksessa testidp, ja se käyttää UTF-8-merkistöä, niin kuin koko maailma nyt nykyään tietysti käyttelee. Toisena parametrina me annetaan sinne tietokantaan niin kuin käyttäjänimi, eli millä sinne tietokantaa päästään sisään, ja salasana. Neljäntenä voi antaa taulukon, jossa on erilaisia tietokantojen asetuksia, mutta se ei nyt tähän kuulu. Ja tämän olion läpi voidaan nyt sitten hoitaa tietokanta tavalliset toiminnot, eli perusselekti, haetaan tietokannasta jotain insert,
lisätään sinne jotain update, päivitetään jotain ja deletellä voidaan jotain sitten poistaa. Eli mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Jos me halutaan hakea tietokannasta jotain, niin me valmistetaan tällainen select-kysely, haetaan tässä tapauksessa siitä jostain taulusta kaikki kentät, harvoin tulee tähteä selectin kanssa käyttää, eli tätä nyt hyvin harvoin vie paljon resursseja, mutta tässä esimerkiksi nyt on käytetty. Mitä me haetaan, eli sellaisia ribejä, missä ID on jotakin ja name on jotakin. Tässä merkataan tuohon valmisteluun kysymysmerkkeillä, ja se, että kun eksekuutetaan tämä statementti, niin annetaan parametrina ID ja name, eli tässä nämä parametrit ryppää tänne sitten kysymysmerkkien tilalle. Ja sitten tuo statement fetch all, fetch assoc tarkoittaa sitä, että tähän taulukkoon, tähän assosiatiiviseen taulukkoon me saadaan nyt kaikki tulokset, mitä sieltä tietokannasta irtoaapi. On myös toinen vaihtoehto käyttää tätä syntaksilta vähän erilainen, eli tänne määritellään, että eli jos meillä olisi tässä ylemmässä niin vaikka 80 kysymysmerkkiä, niin jossain vaiheessa menisi sekaisin, että mikähän näistä kysymysmerkeistä oli se 57. Niin sitten nämä voidaan tietysti tälleen omalla tietuen nimellä merkitä, että tässä tapauksessa kaksoispiste.id ja kaksoispiste.name ja sitten bind-väljyillä sijoitetaan. Voidaan käyttää myös tätä tällaista syntaksia, mutta tässä käytetään erikseen vielä metodeja bind-value. Eli sijoitetaan ID sen IDn kohdalle tuolta ID-muuttujasta, ja se on integer-tyyppinen name-muuttujasta, joka on string-tyyppinen, niin tuohon namein tilalle, ja sitten executetään se. Eli tämä on taas ihan normaali PHP-taulukko, tässä tapauksessa assosiatiivinen taulukko, eli sitä voidaan nyt sitten vaikka for eachillä lähteä räpeltämään läpi ja katsomaan, mitä sieltä löytyy sisältä. Datan lisäys. Ei ole sen kummoisempi, nyt vaihdetaan vaan tuohon insert ja minne sijoitetaan. No, tähän tauluun nimeltä table, sinne kaksi fieldiä täytetään ja ne fieldien arvot annetaan tuossa. Ja nyt tämä arrayn sisällä, mikä on tuolla executeissa, niin sinne siellä määritetään näiden sijalle tulevat arvot. Ja taas kun tuo execute menee läpi, niin sinne on tavaraa hypännyt ja tuolla statement row count saadaan selville, kuinka moneen riviin tämä on vaikuttanut, no insert nyt todennäköisesti on vaikuttanut vaan yhteen riviin, niin ei tässä sen kummosempaa. Samoin delete jostakin taulusta poistetaan jotakin, missä nyt sitten tässä määritetään, että ID on ton verran ja bind valueilla lisätään se ID sinne ja executetaan ja katsotaan kuinka monta riviä poistuu. No jos toi oletetaan, että toi ID-kenttä on ollut niin kuin yksilöllinen, niin eihän se silloin poistunut kuin yksi. Mutta jos tuo ID ei ollut mikään primary key, niin silloin sieltä on ehkä sitten jotain useampikin poistunut. Tässä on internet on täynnä ohjeita. Toi on varsinkin aika hyvä, jos halutaan käyttää Cloud9issa, vaikkapa MySQL, niin siihen löytyy kattavat ohjeet. Eli tuossa on sinne Cloud9in terminaalissa voi käynnistää MySQL-klientin ja käytellä sitä ja sitten ottaa siihen siellä PHP-koodissa yhteyttä. Tässä käytetään MySQL-i-luokkaa, mutta se PDO on ehkä kuitenkin parempi. Ja PDOsta itsestään löytyy sitten esimerkiksi tällainen tutoriaali, tämä on aika kattava, tästä tulee hyvin selväksi, miten sitä käytetään eri tarkoituksiin. Saatoin itsekin tuosta jotain esimerkkiä vähän lainata tänne kalavoihin. Jeps, eli se oli toi niinku teoriapuoli, hypätään tänne käytännön puolelle. Meillä olisi nyt täällä tämä meidän koodihan jäi viimeksi siihen, että me saatiin täällä tiedostoon tallennettua näitä nimiä ja luettua sieltä tiedostosta. Olisihan se hienoa, jos me pystyttäisiin tekemään se sama tietokantaan, eli tietokanta on vähän kätevämpi kuin se tiedosto moneen suhteeseen. Aloitetaan sillä, että muokataan tätä koodia pikkasen erityyliselle niin kuin lähestymistavalle, eli lisätään tänne default.php-tiedosto, johon me tästä index.php:stä siirretään paljon tietoa, ei noita kuitenkaan tuosta ihan kaikkea siirretä. Eli
Nuo otetaan takaisin. No niin. Tehdään semmonen homma, että nyt kun ajetaan tää koodi, niin siellä etusivulla ei näy mitään. Tehdään tähän sellainen ajatus, että jos me annetaan tänne parametriksi, että P on register, niin käyttäjä pääsee rekisteröitymään järjestelmään tai login, niin käyttäjä pääsee kirjautumaan sisään. No nythän täällä tietysti ei tapaa yhtään mitään, kun tänne voi antaa ihan minkä tahansa kaltaisia parametreja, se on ihan yksi hailee, mitä sinne syöttää. Eli tehdään sellainen järjestelmä, joka osaisi handlaa tämän. No, me aloitetaan sillä, että saataisiin tuo ensimmäinen parametri pelittämään, niin rakennetaan vähän if-elseä tähän. Joku aina if-elsestä tykkää, niin nyt sitä pääsee käyttämään. Saahan tämän tietysti muillakin tavoilla tehdä. Eli jos me annetaan parametri tuonne kettinä, tuonne urliin, siis get p, ja sitten se on login, no silloin halutaan tietysti kirjautua. Ja sitten voi olla tapaus, jossa me halutaan rekisteröityä. Ja sitten muussa tapauksessa otetaan se näkyville se sivu. Sivu, mikä eilen koodattiin, eli silloin me otetaan tähän. Mikä takia se nyt sisenti noin monta pykälää. Tuota se default.php. Nyt jos ei hirveästi olla typoiltu, niin tähän tuli nyt se takaisin se. Eli nyt tää on erotettu erilliseen tiedostoon tää koodi ja se otetaan käyttöön, kun me ei anneta mitään parametria. No mutta räplätään vähän meidän valikkoa täällä, eli tehdään tänne nappulat. Register ja login. No nyt meillä on täällä register ja login, mitä ei tapahdu, koska mitä ei välitetä vielä. Index, kutsutaan tätä index.php, että annetaan sinne nyt tuo getti-parametri. Sen voi antaa siis suoraan, ja sitä tarvitsee sen formin kautta mennä, eli annetaan p on yhtä kuin login. Ja tuohon toiseen heitetään sitten, että register. Katsotaanpa nyt. Eli login, register. Nyt se hävissä tästä tietenkin se sivu näkyvistä. Ja syyhän on ihan tietysti se, että nyt me tullaan tähän kohtaan koodia, tai tähän kohtaan koodia, ja silloin tätä ei oteta kyytiin. No, aloitetaan tuolla rekisteröinnillä tietysti ensin, eli otetaan register. You require ja register.php. No eihän me nyt sellaista tiedostoa olemassa, joten tehdään se register.php. Noin, nyt meillä on sellainen. Ja tuota katsotaanpas nyt sitten. No me tarvitaan se formi, mutta no aloitetaan siitä formista, eihän siinä mitään eli PHP-koodia ollaan kirjoittamassa, tämä on ihan puhasta PHP, että tehdään tähän loppua kohden, eli käytetään tätä syntaksia. Tehdään ensin se rekisteröintiformi, eli tuosta kopsasta. Noin, eli tähän väliin me saadaan nyt sitten toi formi tehtyä, jotenka se on stringiä, joka on tietysti formi, actioni, no tässä tapauksessa me taas halutaan mennä sen index.php:n kautta, ja se on sitten p on yhtä kuin register, minkäännäköisellä metodilla, postilla, koska tässähän nyt tämä menee niin kuin gettinä, ja sitten tämä formin sisältö menee postina, eli siinä niin kuin ns. Molempia käytetään, ei ongelmaa siinä. Aha, ei sitä haluttu. Mitäs tässä nyt tietysti, kun me rekisteröidään, niin käyttäjältähän pitäisi kysyä vähän jotain juttuja, eli kysytään siltä
esimerkiksi sen käyttäjätunnusta. Username ja laitetaan siihen tota vielä placeholder. Noin, ikkästä. Katsotaan, tapahtuisiko täällä jotain. No, saadaan ainakin virhettä aikaiseksi. Sieltä puuttuu puoli pistettä. Taas. No niin, nyt me saatiin sinne tuollainen, että käyttäjän nimen pääsee syöttämään. No, eihän se tietysti tuo käyttäjän rekisteröityminen lopu käyttäjän nimeen. Kysytään jotain muutakin. Kysytään tota koko nimi. Ja sitten salasana. Ja hyvissä järjestelmissä tietysti salasana kysytään. Salasana. Uudestaan, eli jos käyttäjä typoilee sen salasanan, niin eihän se ole hyvästä. Password. Ja password 2 ja tuohon tuota sitten real name. Tuo on tekstikenttä, nämä on passwordeja. Eli nyt meille tulee tänne tällainen kenttä. No, sitten me tarvitaan tietysti se namiskuukkeli sinne vielä. Type submit ja value on rekisteröidy. Jeps. No niin, nyt meillä on siellä nappula, joka toimii. Eikö se ole ruma, kun ne on tuossa samalla rivillä käymään pikkasen tota CSS muokkaamassa, tunketaan tohon vaikka, että jos meillä on formin sisällä input-elementti, niin tehdään sille tyylimuutos display block ja laitetaan vähän marginaalia, ettei palikat ihan toisessaan kiinni. 5 pikseliä, katsotaan sitten. No nythän ne tuli johon kivasti allekaan ja sitten siellä on se rekisteröidyn nappula siellä alla. Jees! Eli nyt me saatiin formi aikaiseksi. No se kuitenkin, kun me lähetetään tuo formi, niin se edelleen palaa niin kuin tähän samalle kohdalle. Eli täällä me kutsutaan, edelleen otetaan tämä koodi mukaan. Eli käsitellään se formi myös tässä samassa tiedostossa. Eli tässä on täällä, se joko tulostaa sen formin, tai jos se formin sisältö on olemassa, niin silloin me sitten käsitellään se. No sitä, se tarkoittaa automaattisesti sitä, että meidän täytyisi nyt tarkistaa, että onko se meidän formin sisältö olemassa. Eli katsotaan, mitä sieltä on tullut. Että jos meillä on määritetty toi post username ja kaikki muutkin nämä muuttuvat, niin silloin me voidaan edetä eteenpäin. Password. Eli isetillä päästään käsiksi siihen, että onko tällainen muuttuja olemassa. Password 2 ja vielä että jos on olemassa toi real name. No niin, eli silloin kun nämä on syötetty, niin jotain voidaan tehdä. Ja muussa tapauksessa me sitten tulostetaan tää meidän formi ruudulle. Aika kätevää, vaikka itse sanonkin. Eli katsotaan nyt, jos me ollaan täällä etusivulla, tulostuu tää etusivu. Sitten loginissa ei tulostu mitään, koska sitä ei vielä tehty. Ja rekisterissä tulee nyt tämä, ja nyt me päätetään rekisteröidy. Nyt se sivu tulee tyhjänä, eli nämä muuttujat on olemassa. Ne on kyllä nyt tässä tapauksessa kaikki tyhjiä, mutta ne on olemassa, eli silloin tämä formi on kuitenkin lähetetty. Voisi tietysti tarkistaa myös, että onko ne emptillä, näkisi, että onko ne tyhjiä, mutta ei nyt lähdetä sitä katsomaan. No, ollaan nyt tietysti, jos me halutaan se käyttäjä lisätä, niin meidän tietysti ensimmäiseksi tarkistaa, että oliko ne salasanat ok, eli vastaako tämä tätä.
Tuossa tietysti kannattaisi tarkistaa tietysti, onko se salasana vaikka yli 8 merkkejä, onko se jotain muuta kuin tyhjiä tai tällaisia juttuja, mutta ne jääkööt nyt sitten muualle, sitä ei nyt tässä jakseta pohtia. No nyt me tarvittaisiin sitten se tietokanta, koska se tietokantaahan me tätä tavaraa ollaan tunkemassa. Eli katsotaan, meillä oli tämä meidän PHP MyAdmin käytössä. Eli tarvitsisi tehdä tietokanta. Tämä defaulttina on tällaisia näitä PHP MyAdminin omia tietokantoja. Tämä ei taas liity sitten tämä viimeinen tietokanta yhtään mihinkään nyt tässä. Tarvitaan tietysti uusi käyttäjä. No. Ei mennä tällä ruuttikäyttäjällä nimittäin sinne tietokantaan sisään. Siis tuolta koodin puolelta. Eli lisätään käyttäjä ja tämän nimi on nyt tuota www. Mistä hostista? Localhostista ja passwordi on www. www. Ja luodaan myös uusi tietokanta. Ja tuolle samalle nimelle, eli nyt meillä on käyttäjä www, jonka salasana on www, ja sillä on täydet oikeudet tietokantaan nimeltä www. No sitten me halutaan tänne se käyttäjät saada talteen, eli me lisätään tänne uusi taulu nimeltä users, ja lisätään siihen 4 kenttää. Noin, ensimmäinen on nimeltään id, toinen on nimeltään username, ops, mitäs mä nyt painoin. No, nyt sieltä hävisi ne kentät, joudutaan lisäämään käsin. 2, end of table, noin. Username on laitettu, sitten password. Mutta ei lisätä passwordia, vaan se pitää salata sinne. Tietokantaahan ei koskaan saa sitä salasanaa tunkea suoraan. Ja sitten real name. Tallennetaan nää nyt tänne näin. Mitäs meillä siellä nyt on? Päästäänkö me nyt muokkaamaan näitä kaikkia kerralla? Joo, no niin, nyt ollaan taas oikeassa tilanteessa. Eli tämä ID:hän on nyt tietysti integeri, ja se on auto increment löytyy tuolta, eli sehän päivittyy koko ajan, se on meidän primary key. Sitten user, no sehän on jonkunnäköinen nimi, ja siinä saa olla 50 merkkiä. Password hässi, no sekin on varchar, mitähän siihen hässiin nyt menee, laitetaan nyt varoiksi 250. Real name on kanssa. Vartsar ja harvalla ihmisellä nyt on yli 50 merkkiä nimessä ja tallennetaan nämä. What is this? Mitähän tässä nyt tuli tuota? Säädetty. Mitäs pitäisi vielä laittaa? Me haluttiin sitä nyt siis primary key ilmeisesti. Saadaanko tuo nyt tallennettua tuosta? Saatiin nyt. Tuosta nyt kuitenkin halutaan tuosta. Minkäs minä nyt koshautan tätä näin siis. Niin, siitä pitäisi nyt saada primary key. Pikku breikki. Eli täällähän meillä on nyt
ID:nä voidaan painaa primary-nappulaa. Nyt se ilmeisesti on sitten primary key. Miksiköhän se tuolta toisaalta nyt mennyt? No, kuitenkin nyt meillä on siis olemassa tietokanta, josta löytyy taulu. Tietokannasta löytyy taulu user, ja siellä on kentät ID, user, password, hash ja real name. Ja mitä sieltä sisältä löytyy? No ei yhtään mitään. Eli nyt sinne pitäisi saada sitten sieltä koodin puolelta hyppäämään tuo vastasyötetty käyttäjä. Siis jos käyttäjä nyt rekisteröityy, niin tuossahan meillä noissa post superglobaalin sisällä on sitä tavaraa. No aloitetaan nyt tietysti sitten sillä, että luodaan se tietokanta olio. Eli me luodaan uusi PDO-olio ja annetaan sinne parametrina nyt siis MySQL-tietokanta. Hosti on localhost, niin kuin äsken määriteltiin siellä sille käyttäjälle oikeudet siihen localhostiin. Tietokannan nimi, se on www. Sitten char set on UTF-8, se on tämä ensimmäinen parametri. Sitten piti antaa sinne parametreina ne käyttäjätunnus ja salasana, jotka olivat erittäin mutkikkaat www. Jos ei hirveästi typoja tapahtunut, nyt meillä on käytössä siis tietokanta. Sitten pitäisi tuota salasanaa vähän vielä räpeltää, eli pointtihan oli siinä, että sitä salasanaa ei saa sinne tallentaa suoraan, eli rakennetaan nyt password-muuttuja, ja tuoltahan se pitäisi nyt sitten taikoa, tälle pitäisi jotain tehdä. Eli käytetään salausfunktiota SHA1, se ei ole maailman tietoturvallisin, ja sitten kun oikeasti koodaatte, niin käyttäkää jotain muuta, mutta leikitään nyt tässä sen kanssa. Annetaan sinne sisälle toi salasana ja sitten lisätään siihen vielä sattumanvarainen niin kutsuttu suola, eli enemmän tietoturvallinen ratkaisu. Ja nyt meillä on tuossa muuttujassa sitten niinku salattu, hässätty salasana. No nyt se pitäisi kaikki kakka saada sitten sinne tietokantaan. No sittenhän me luodaan nyt statementti. Eli jotain tuolla dp-objektilla, eli sieltä löytyy se prepare-metodi. Sinne kerrotaan, että me ollaan nyt jotain lisäämässä tietokantaa. Mihin tietokantaa? User, mitä arvoja sinne lisätään? No sinne lisätään username, password, ja real name. Sitä ID:tähän sinne ei lisätä, koska se menee sinne automaattisesti, kun se on auto-inkrementti ja primary key. Nyt täytyy tietysti tarkistaa, että onhan se sitten siellä auto-inkrementti nyt sitten päällä. No eihän se nyt ole. Meneekö se nyt sitten päälle? Meni. No nyt se on hyvä. Nyt se toimii niin kuin pitää. Hyvä, että tarkistin. Joo, eli noin sinne lisätään ja niillä ne arvot. Ne saatiin nyt sitten määritettyä tällä, eli me kerrotaan sinne, että field 1, laitetaan nyt F1 vaan ja F2 ja F3. Eli noi on arvot sinne, mitkä lisätään. No niin, se on se, mitä me halutaan tehdä. Sitten me saatiin tää statementti, sillä oli nyt se execute-metodi. Ja sinne annetaan parametrina se array, joka piti sisällään sitten ne oikeat key value -arvot, eli F1 on sen taulukon ensimmäisen alkion avain, ja sen arvo on nyt sitten tuo post, ja se on sitten tuo username. Näin ikkästä. Ja samalla tavalla nyt sitten lisätään sinne F2
kone, jonka... Oho. Onnistuin kursorilla hyppimään aika taitavasti. F2, ja sinne annetaan nyt sitten tuolta... Eikö siinä annetaan nyt siis se salasana, minkä mä äsken tuossa rakennettiin. Password, ja sitten oli vielä se... Joo, no minä nyt painelin noita page downia ja page upia näköjään ihan koko ajan. F3 annettiin arvokseen. Nyt sinne tollaista on antaa kuin sieltä post taulukosta real name. No niin, nyt se alkaisi olla. Eli tuo syötetään sinne tietokantaan. Ja nyt jos käy hyvin, niin tämähän toimii. Eli katsotaan toimiiko se. Eihän se varmaan nyt kyllä ekalla yrittämällä toimi, mutta testataan. No niin, no nyt ei se toimi alkuunkaan, jotain vikaahan meillä siellä selkeästi on. Ei satu silmään, mitä sieltä tuli. Syntax error. Register kirjillä 10. Tossa nyt on ainakin välilyönti, mikä ei sinne kuulu. Jeps. Eli käyttäjänimi Erno, salasana Ast, salasana uudestaan ja koko, niin oho. Nyt mä painoin sitä Enteriä ennen kuin mitään kerkäsin syöttää, mutta huomattiin, että ei sinne kyllä mennyt mitään sinne tietokantaan. Kokeillaan nyt uudestaan siis. Voin, mutta eipä se nyt toiminut, niin ei se kyllä varmaan toimi nytkään. Epäilemättä näin. Eli siis ei siellä mitään ole. Saatiinko me mitään arvoa tänne? Fatal error. No execute on näköjään onnistuttu typottamaan, niin se sen takia tietysti sitten toimi. Eli kokeillaanpas taas. Eipä mennyt vieläkään. No, meillä on tota... Niin, ei se ole se passwordi sinne, mitä me haluttiin, vaan se kentän nimihän oli password hash, no niin. Ilmankos, no siitä kai se oli nyt sitten kiinni. Katsotaanpas taas. Noin, menikään sinne nyt sitten jotain. Ei mennyt vieläkään. Ei aiheuta virheitä. No sitten, onneksi meillä on nyt käytössä tämän PDOn tarjoamia apujuttuja, eli me voidaan tuolla STM:ltä kysyä. Tämä antaa meillä sellaisen debug printin, eli mitä sinne yritetään syöttää. Tuossa on tuo, mitä sinne menee. Voidaan mennä tänne SQL:n puolelle kokeilla laittaa tähän, että ast tuohon, että ast ja tuohon, että ast. Meneekö tämä läpi? Huomataan, että unknown column username, mitäs täällä meillä sitten lukee täällä. Se on pelkkä user, no sehän pitäisi lukea siis tosiaan username. Joten noin päästään korjaamaan virhe. Ja taas katsotaan sitten, olisin voinut äsken tuon refreshata kyllä tuon sivun. Tällaistähän tämä koodaaminen on. Katsotaan saatiinko nyt mitään menemään. Nyt siellä on mun käyttäjä. Noniin. Olen päässyt
luomaan oman käyttäjätilin. Ja niin kuin näkyy, niin tuo salasana on nyt salatussa muodossa, eli siitä ei... Jos tämän nyt joku onnistuisi tämän tietokannan pöllimään, niin tosta se ei pysty mun salasanaa lukemaan. Jep, jep. Hieno homma. Elikkäs muokataan tuota koodia nyt sen verran, että otetaan toivotusta pois ja pistetään tuohon, että print käyttäjätili luotu. No voitaisiin tehdä vielä niin kuin, että se tulee siellä ihan kivasti. No eihän tässä hätiä, nyt me ollaan saatu käyttäjätili tehty ja nyt sinne pitäisi päästä vielä sitten kirjautumaan sisään. Ja tehdään tässä vielä sellainenkin operation, että tuota tämä meidän suola, niin tämähän on nyt aika tärkeä juttu, eli tehdään siitä tänne tota oma vakio, eli define saltia. Se on tuo noin. No niin, ja sitten meidän täytyy täällä ottaa nyt sitten tuo saadaan tuo suola sinne sitten kyytiin. Noin. No. Ja tähän me voidaan tätä taulukkoa aika paljon nyt apinoida sitten siellä loginissa. Taulukkoa. No, tarkoittanut kyllä mitään taulukkoa, mutta tuota. Näitä kenttiä ei nyt tarvita. Ja tuohon on, että kirjaudu. Noin ikkästä. No sitten, jotta me päästäisiin tähän sivulle, niin tänne täytyisi tietysti lisätä se require login php. Eli nyt kun me on tehty tällainen, no se kosahti sitten saman tien. Siellä on nyt taas joku Erno tehnyt jonkinnäköisen typun. Utils line 5. Puolipiste puuttuu. Unohtuipas noin nyt herkästi. No sinne haluttu, kun haluttiin tänne. No nyt sieltä tuli login ruutu ja tossakin tietysti voitaisiin tähän vaihtaa login. Ihan selvyyden vuoksi. Niin, eli siis nyt meillä on tällainen sivusto, jossa kaikki menee ton index.php:n kautta, eli me käytetään sellaista front controller design patternia. Eli nyt käyttäjälle, tai siis mahdolliselle murtautujalle ei kerrota meidän sivurakenteesta yhtään mitään. Ainut mitä se näkee, että meillä on olemassa tollanen index.php. Mitään muuta se ei tiedä, se ei sit pääse sit nyt yrittämään arpomaan tänne esimerkiksi. Niin kun, nythän me voidaan tänne käydä kirjoittamassa default.php. Joka tuottaa nyt sitten tällaisen saldon, mitä me nyt ei tietenkään haluta, ja tästä tämä ei ole se, mitä me halutaan, eli tämäkin pitäisi tietysti estää. Käyttäjälle ei suoraan kerrota, että tuollaista tiedostoa on olemassa. Kaikki menee sitten on index.php:n kautta, se on front controller design pattern. Noin niin kuin tolleen vähän, no yksinkertaisesti, mutta kuitenkin näin se toimiipi. No, lähdetäänpä pohtimaan nyt tuota sisäänkirjautumista. Eli nyt meillä on tuo login-formi, ja nythän tämä on huomattavasti lyhyempi, eli me ei tarvita noita myöskään tuolta. Jos meillä on olemassa username ja password, niin silloinhan me voidaan lähteä sitten kokeilemaan tuota kirjautumista. Nythän tietysti toista salasanaa ei myöskään ole, joten noin voidaan ottaa pois, ja tuota voidaan vähän sisentää tonne päin. Samalla tavalla luodaan taas toi tietokantaolio, tarvitaan sitä salasanaa, me käytetään sitä meidän vakiota, sitä salttia tuolta, ja sitten ruvetaan
ruvetaan valmistelemaan tuota tietokantakysely. Nythän me ollaan inserttiä käyttämässä, me ollaan selectillä ottamassa sieltä tietokannasta jotain. No mitä me sieltä otetaan? Me otetaan sieltä, me ei nyt oikeastaan tarvita kuin ID ja toi oikea nimi. Ja sitten me tietysti tässä tehdään pieni vertailu, eli täytyy se salasana ja otetaan tuosta nyt, kun ei tästä nyt tahdo tulla mitään. Eli users, eikö user oli se taulu, mistä me haetaan, millä ehdolla? No sillä ehdolla, että user username on toi F, on F1 ja password on toi meidän F2. Huonoja nimiä, ei laiteta nyt F1, F2 laitetaan vaan siihen tätä username ja password. Ja tietysti se on se password hash, mitä me ollaan nyt sitten syöttämässä sinne. Ja mitäs meillä on täällä execute-puolella, no tuohon vaihdetaan nyt sitten se username. Ja se on tuolta saadaan ja sitten se password on otettu sieltä esiin ja mitään muutahan me ei tähän nyt sitten syötetty. Noin. Se ei nyt, tuo ei pidä paikkansa, että kirjautuminenhän ei onnistu vielä tässä vaiheessa, kun tähän se kysely, siihen tarvitaan vielä vähän vertailua, mutta katsotaan ensin. Eli tämä suorittaa nyt sen kyselyn. Nyt jos me halutaan, mitä se kysely siis palauttaa, no me otetaan sinne rivitaulukkoon nyt toi statementin tavaraa, eli sieltä löytyy se fetch all-metodi. Sieltä pitäisi tulla vain yksi rivi. Mutta siis nyt jos kaksi käyttäjää rekisteröityy samalla käyttäjänimellä ja samalla salasanalla, niin silloinhan sieltä tulee kaksi. Eli tässähän pitäisi myös tuossa rekisteröintivaiheessa estää, että jos käyttäjänimi on jo olemassa, niin silloin ei, pitää vaihtaa käyttäjänimi. Mutta ei me nyt tehty sitä tähän. Tietysti joku hifisti sen voisi tehdä. Tuohonkin muuten voisi printata, että salasanat eivät täsmää. Noin. Lalalapä. Eli tuolta fetch all, nyt me annettiin sille sitten parametrina tuolta PDO-luokasta fetch assoc, niin saadaan se assosiatiivisena taulukkona sieltä ulos, joka me voidaan nyt vaikka sitten var dumpilla dumpata sieltä. Rose. Nyt jos en ole hirveästi typoillut, niin saatettaisiin ehkä saada jotain uloskin. Todennäköisesti ei, mutta se on hyvin nopeasti katsottu. Eli tunnus oli Erno ja salasana on AST. Mentiin vaan register-formille, eli nyt ei ihan ei täsmätty. Vaihdetaan tuonne, että ollaan menossa oikeaan paikkaan. No nythän se hajosi sitten saman tien. Joo. Syntax error, login, rivi 15. Unexpected. Nyt onkin hyvä kysymys, että
Niin. Joo, tää nyt jostain syystä toimi. No eihän se toimi sen takia, kun tuolta puuttuu dollarimerkki, no niin. Dodiin. Nyt me saatiin sinne se aikaiseksi. Taulukko, Erlo, must, kirjaudu. Sanotaan, että kirjautuminen onnistu. Sieltä tuli array, joka on tyhjä. Eli ei se onnistunut, koska sieltä ei taa tavaraa ulos. Meillä on siis joku täällä pielessä. Pielessä täällä näin. Otetaan toi tuo tuolta ulos. Tuosta voidaan nyt taas lähteä sitten kyselemään, mikä meillä nyt pissii. Username on Erno. Password voi nyt olla tässä tilanteessa password, niin katsotaan, onko meillä täällä nyt jo typo. You have an error. Mulla pitäisi olla tietysti lainausmerkeissä tässä kohtaa. Select ID real name from user where username. No niin, no ei sinne pilkkua. Kuka sinne pilkun on mennyt laittamaan? Andhän sinne pitäisi olla. No niin, eli korjataanpas se myös tänne. Ei tässä nyt joku kaveri ei nyt osaa ollenkaan tätä SQL-koodaamista. Dodi, eli toimiskohan se sitten. Hypätään tästä refreshia. Noniin. Eli nyt me saatiin sinne arrayhin meikäläisen ID, joka on ykkönen, ja sitten no ei sen kyllä stringi pitäisi olla. Ja tätä real name ulos. No niin, no nyt tässä ollaan aika pitkällä, eli toi voidaan ottaa tosta pois, samoin niinku toi, ja rakentaa tähän nyt sitten vielä semmoisen, eli tarkistetaan ensin, että sieltä nyt hei, mitä tuo pitää olla siis tietysti käytössä, tota me ei tarvita. Katsotaan ensin, että sieltä palautuu vaan yksi käyttäjä, eli muussa tapauksessahan meillä olisi jonkun sortin ongelma. Eli jos tuon taulukon koko on yksi, niin se on niin kuin miten haluttiin. No. Mitäs se sitten, jos se on yksi? No sitten me voidaan sitä meidän ihanaa superglobaalia, eli session taulukkoa käyttää. Ja sinne piilottaa nyt user ID. Ja se on yhtä kuin toi rows. Eli se on, siellä on yksi alkio, sen alkio numero on tietysti nolla. Ja sit sieltä löytyy kenttä nimeltä ID. Eli toi on se meidän käyttäjän ID. Ja vastaavalla tavalla me voidaan sitten ottaa toi real name sieltä irti. Tässähän me voitaisiin tietysti, tai no siis ottaa pelkästään toi user ID ja sitten joka sivulatauksessa aina hakea sieltä tietokannasta se real name, mutta nyt laitetaan sekin tuohon session talteen. Ja sitten saatiin taas jotain. No, luetaan tänne jättää sijoitusoperaattorit pois. Mikäs ID sinne nyt loikkasi? Tässä nyt taas mitään tolkkua tässä mun koodissa. No niin, kirjautuminen onnistui eikä mitään muuta. Eli nyt me ollaan kirjauduttu sisään. Olisi kiva, jos se nyt näkyisi jotenkin. Eli lisätäänpä tuo tuosta vaikkapa. Tuohon kohta. Tämä on aika huono kohta, mutta lisätään se nyt kuitenkin tuohon.
kirjautunut käyttäjä strong php print. Tässähän nyt toimikossa se tällainen syntaksi. Nyt heitän ihan hatusta, täytyy tarkistaa, se ei välttämättä tuo toimi, mutta ja p kirri toimi. Eli tää tällainen kysymysmerkki on, tää tarkoittaa samaa kuin print, eli nyt tää yksi muuttujan arvo tulostetaan tuohon ruudulle. Ja nyt täällä ruudulla sitten lukee, kuka on kirjautunut käyttäjänä. Vaikka mä vaihdan tätä sivua, niin mä oon koko ajan siis kirjautuneena käyttäjänä tuolla sisässä. Nyt tässä on hassu, että mähän voin nyt yrittää logina uudestaan tänne, missä ei ole mitään järkeä, koska mä oon jo kirjautuneena sisässä. Eli nythän meillä pitäisi olla tää logout-nappula, mikä tuhoaisi ton sessiotiedon, tyhjentää sen session. Samoin, jos me ollaan kirjautuneena sisään, niin meillä ei pitäisi olla myöskään näkyvissä näitä rekisteriä login-nappuloita, eli me voitaisiin tänne nimenomaan tehdä tuohon sellainen juttu, että jos ollaan kirjautuneena, niin näitä kahta ei tulosteta tuohon ruudulle. Mutta se jääköön jonkun muun tehtäväksi. Eli tässä me on nyt tehty setti, millä me saatiin käyttäjä syötettyä tietokantaan sisälle ja vähän tehtiin edes tietoturvaa siihen, että salasanat on hashattu ja niin päin pois ja päästiin kirjautumaan sisään. Eli näin tehtiin tällainen simppeli login-järjestelmä. Tämä oli miten perusteet siitä, miten tietokannat liittyy web-devaamiseen.